Terve. Nyt mä mitataan akun jännite auton ollessa sammunneena. Tässä on yleismittari ja se laitetaan päältä tuolta. Ja tämän pitää olla tuolla 20 voltissa. Ja sitten laitetaan musta miinukseen ja punainen plussaan. Mittarista nyt nähdään akun varaus, joka on 12 volttia vähän päälle. Ja pois. Terve. Nyt me mittaamme latausjännitteen auton ollessa käynnissä. Laitetaan johdot samalla tavalla niin kuin äsken. Ja nyt nähdään tyhjäkäynnillä paljon laturi antaa jännitettä, joka on vähän reilu 13 volttia. Ja nyt tuukka kaasua. Anna mennä. Hyvä. Tän me nähdään, että muuttuuko jännite kierrosten nouseessa. Oikein.